Tule kanssani rentoutumaan hetkeksi. Tämän tekstin ja valokuvien myötä. Teksti on Risto Rannan levyltä Maailman tuulia. Valokuvat Maane Hänninen ja Sanni Huttu. Ota hyvä asento. Hengitä muutaman kerran syvään ja anna itsellesi mahdollisuus rentoutua. Anna lihastesi ja kehosi rentoutua. Anna mielesi ja ajatustesi rentoutua. Voit ajatella mitä tahansa tai olla ajattelematta. Voit miettiä tai olla miettimättä. Ja samanaikaisesti saat rentoutua yhä paremmin ja paremmin. Voit vain olla, kuunnella ja nauttia hetken olostasi. Voit sulkea silmäsi tai levätä katsellen valokuvaa. Muistathan, että sinulla on kyky havaita ja valita. Muistathan, että sinulla on kyky nähdä eroja ja valita. Muistathan, että sinulla on kyky tasapainottua, löytää tasapaino itsessäsi. Muistathan, että sinulla on mahdollisuus vuorovaikutukseen, taito kohdata. Muistathan, että saat rentoutua ja olla onnellinen. Muistathan, että sinulla on mielessäsi voima innostua ja kiinnostua. Herätä, nähdä päivänvalo perhonen sydämellä. Kuvitella nouseva kesämyrsky, tuulinen syksy, kulkea talven huurteet hiuksissa kohti kevään värikkäiden köynnösten reunustamaa tietä. Myrskyn, tuulen, huurteen välähdykset silmissä. Saa oivaltaa, saa vaistota ja tietää tai olla tietämättä. Se juuri on toiseksi paras puoli meissä. Löytää oma vihreä oksa keväiseen valoon kietoutuneessa puutarhassa. Muistathan, että tänään voit poimia siemenen ja sinulla on kyky nähdä, miten se sisältää kaiken. Pieni muuttuu suureksi ja merkittäväksi.
hetken kuluttua alan lukea numeroita 5 kohti 1. Jokaisella numerolla virkistyt hieman, ja kun olen päässyt 1, olet täysin pirteä ja valmis jatkamaan matkaasi. 5. Hengitä syvään, hengitä oikein syvään ja rauhallisesti. 4. Anna itsesi virkistyä ja piristyä. 3. Liikuttele sormiasi ja varpaitasi. 2. Avaa silmäsi, jos olit ne sulkenut. 1. Olet täysin hereillä, virkeä ja valmis jatkamaan matkaa. Ihanaa päivää sinulle.